Tiedätkö mitä tapahtuu, kun ei käy suihkussa 20 vuoteen? No mä en ainakaan tiedä, mutta löysin kuitenkin tämmöisen videon, missä aiheena on juurikin tämä, ja totta kai herätti mun mielenkiinnon, koska ei nyt joka päivä tapaa ihmistä, joka käy suihkussa monen 10 vuoteen. Nopeasti vielä ennen shoutoutti, shoutoutti siis mun FIFA-kanavalle. Jos kiinnostaa FIFA kautta jalkapallo, niin tsekkaa me Snipux FIFA-niminen kanava. Mä jätän linkin videon kuvaukseen, jos muistan, ja se löytyy muutenkin aika helposti tuolta hausta. Eli tsekkaa se, jos kiinnostaa, ja jokainen tämän videon tykkää ja saa itsellensä yhden suihkupäivän lisää. Tai oikeastaan, jos sä et tykkää, sä et pääse suihkuun, tehdään näin päin. Parempi uhkailla kuin lahjoa, eiks vaan? Kuulokkeet päähän ja lähdetään asiaan. Adult child. Sen verran vielä paussaan tähän väliin, ilmeisestikin tämä video ei ole pelkästään niistä hiuksista, vaan ylipäätään käydään läpi ihmisiä, jotka elää jollain tavalla vähän ehkä erilaista elämää kuin mitä me muut, jos We näin all voi hated sanoa. cleaning when we were kids, but then when we begin our independent lives, there's no getting away from it. Well, this woman doesn't think so. Madeline is far over 15 years old, and yet she's not cleaned her house even once. And that's despite the fact that she suffers from bronchial asthma, which of course is only aggravated by dust. Only the birth of her grandson managed to convince the British woman to clean up in her house. Mä veikkaisin, että tääkin nainen on ollut jossain tyylin TLC-kanavalla, missä on just tämmöisiä vastaavia tapauksia. At that moment, it became clear that bringing a child to such a home would definitely not work. So, Madeline decided to take part in a famous TV show and entrust the cleaning to professionals. But of course, she will have to clean up regularly. Otherwise, everything will go back to its previous state in a couple of years once again. Hyvin meni. Sä et ole siivonnut ikinä elämässäsi. Ja sit kun on siivouspäivän aika, niin sitkin ammattilaiset tulee paikat, jotka se itse siivoo. Toisaalta toi kämppä oli kyllä semmosessa kunnossa, että ehkä tässä vaiheessa on syytäkin luottaa niihin ammattilaisiin. Että herra jestas. Mä vaan toivon, että kun tämä osallistui tähän Tosi TV-ohjelmaan ja kämppä pistettiin kuntoon viimeisen päälle, ainakin niin viimeisen päälle, kun se vaan voidaan tehdä enää tässä vaiheessa, niin jatkossa hän malttaisi tarttua siihen moppiin, koska muuten sama kaos tulee taas jossain vaiheessa takaisin. Overwhelming fear. We wonder if there are any people in the world who feel absolutely calm before a visit to the dentist. We could probably count them on the fingers of one hand. However, in some cases, the phobia of dentists is so strong that the person refuses to visit one for decades. That's what happened to Angie Barlow from the British city Mähän of tein tästä Altrincham. videonkin. Joo. Tää on tää nainen, jonka hampaat, tai hän oli itse liimannut omia hampaita. Kannattaa tsekata se video, jos kiinnostaa enemmän tää kohta. Voin sanoa, että se ei ollut hirveän kaunista katseltavaa, ja hammaslääkärillekin oli aikamoinen järkytys. Kuvitelkaa nyt, jos sä meet omin päin, tee se itse tyylillä hoitamaan hampaita. Se on niinku vika-asia, missä kannattaa niinku luottaa omaan taitoon enemmän kuin ammattilaiseen. Monster hair. Have you ever thought about what would happen if you never cut your hair at all? Well, it all depends on the person. Of course, not everyone's hair will keep growing indefinitely. Most likely, at some point it will stop, but not necessarily. Olisi kyllä mielenkiintoista tehdä tämmönen koe, että kasvattaisi hiuksia niin pitkään, kun ei enää kasvaisi. Että missä vaiheessa tulisi se loppu, vai tulisiko se missään vaiheessa? Some people, because of their own beliefs or strange habits, grow giant braids. However, after many years without care or getting haircuts, Okei. Tää oli ainakin siinä thumbnailissa taisi olla. Ja pakko kysyä, että mikä on tämä? Siis jokainen rokatkoo just sellaisia hiuksia kuin haluaa, mutta saa niitä silti ihmetellä. Tää on niinku, tiedättekö, mulla tulee vaan tästä mieleen semmonen, kun on semmosia matoja, niin vähän niinku taisi semmonen niinku jättimäisessä, sanotaan vaikka 10 000 kertainen semmonen mato. Kelatkaa, kun olisi ton kokoisia matoja. Jos tommonen olisi mun kämpässä, mä en tulisi sinne enää ikinä varmaan takaisin. Ainakaan ennen kuin mä tietäisin, että olisi varmasti häädetty sieltä. Ja noi on hiukset, mä tiedän, mutta mulla tulee mieleen tosta joku semmonen mato. Siis tästä yksityiskohdasta varsinkin, ja ehkä tää värikin vähän matchaa semmoiseen tietynlaiseen matoon. En tiedä, onks mä ainoa, jolla tuli se mieleen heti, mutta
Mä en vaan voi sille mitään, mutta mä näen tossa jättiläismäisen madon. They're more likely to look like one thick dreadlock or a fat python rather than Rapunzel's hair. Here is a good example. An elderly woman from Vietnam who's not cut her hair in almost 65 years. By the age of 83, her hair had turned into one huge 19-foot long tangle. Mä puhuin siitä, että tää muuten näyttää aika paljon kakkapökäleeltä, jos nyt niinku ihan rehellisiä ollaan. Eiks näytäkin? Mulla tulee tästä hiuksista mieltä ihan muuta kuin mitä ne onkaan. Mutta niin mä puhuin aiemmin siitä kokeesta, että jos vaan antaisi hiuksien kasvaa niin pitkäksi, kun ne vaan pystyisi kasvamaan, niin ei mulla aikaa silti odottaa 65 vuotta. En mä niin kärsivällinen kuitenkaan ole, ja en edes tiedä, elänkö mä vielä 65 vuotta tästä hetkestä eteenpäin. Jos elän, niin mahtava juttu, mutta ei voi varmaksi sanoa. Mutta tää nainen tässä, hän on tehnyt töitä näiden hiuksien eteen, että siinä on kasvatettu ja hän on käytännössä uhrannut iso osan elämästä noiden hiuksien vuoksi, koska kyllähän tämä nyt väkisinkin rajoittaa, että voiko sä mennä esimerkiksi johonkin julkisen liikenteen, vaikka bussiin, metroon, mihinkä näiden hiuksien kanssa. Ja jos, siis noihan katkee tyyliin, ja ei se ole se pointti. Toi tyyliin tarvitsee omia hiusten kantajia, jotka pitelee sitä. Niin mitä tää tekee päivät pitkät? Makoileeko hän vaan tossa? Tossa on nimittäin tuon rahakippo, mihin jengi sitten varmaan niinku donannut rahaa. Niin onko hän tavallaan niinku tämmönen NS-esine museossa, mut elävä sellainen, vai mikä juttu? Mä en Why tiedä. did the Asian woman condemn herself to such torment? It turns out that everything is exactly the opposite. At the age of 19, when she last cut her hair, she started to have terrible headaches. They began to pass only as the hair grew, and only if she didn't wash the hair. That's when the Vietnamese woman decided never to have her hair cut ever again. Selvä. Eli ne johtu päänsäryistä. Eli mun on kyllä vähän vaikea uskoa, että päänsärky johtui siitä, että ton hiukset leikattiin. Ja sit hän vaan päätti, että hei, minäpä en enää pese tai leikkaa hiuksiani ja voilà, päänsäryt lähti. Joo, mä ymmärtäisin tonkin niinku tiettyyn pisteeseen asti, että vähän jos kasvattaa pidempi hiuksia, ehkä se voisi auttaa. Mä en sit tiedä, onko toi ongelma tavallaan niinku todellinen vai ei, mutta tässä on niinku viety äärimmäisyyksiin, että jos hän kasvatti näin pitkät hiukset puhtaasti päänsäryn vuoksi, niin joko sen säryn on pitänyt olla tosi kova tai sit mä en tiedä mitä sanoa. How her head didn't ache under the weight of so much hair, though, is still a mystery. By the way, there are a couple of men with mono dreads in India as well. This resident of Munga, for example, grew almost 2 meters of hair by the age of 55, and it seems that he's only getting started. Tostahan saisi semmoisen jonkun viltin tän miehen hiuksista. Mun on vaikea edes miettiä elämää noin pitkällä hiuksilla. Mutta varmasti siinä on hyvät puolensa. Jokainen kasvattakoon niin kuin sanoin, ihan niin pitkät hiukset kuin haluaa. Mutta tää on jo mä ymmärrän, jos hiukset on vaikka johonkin polveenkin asti. mutta tää on sit jo tää on monta kertaa pidemmät nämä hiukset, mitä tää nainen itse. Niin siinä vaiheessa se menee jo aika vaikeaksi. Että olisi kiva tietää, miten toi tavallaan elää elämäänsä. Mitä kaikkea hän ei pysty tekemään ja mitä hän pystyy tekemään noiden hiuksien kanssa. Highly unsanitary. Näyttääpä kivalta. You can assume that all people are more or less the same when it comes to everyday life, until you start sharing a room with someone. Believe us, the habits of another person can be horrifying. We all have different ideas about cleanliness, laundry, personal boundaries and comfort, and this woman clearly stands out from the rest. Cornelia from the UK lives in a posh old mansion. Jos mä oon ihan väärässä, niin joku tyyli ehkä 2 vuotta sitten mä oon reagoinut myöskin tähän. Ja tääkin taisi olla sellainen nainen, joka ei vaan siivon yksinkertaisesti. Mikä tää juttu on, että tässä niinku vanhat naiset, ne ei vaan siivoo. Enkä halua yleistää. Kyllä mun mummini siivoo, mutta niinku tässä videossa. It's about 400 years old, and it looks more like some kind of monarch's residence. However, this is where the similarities end. As soon as the doors to the house open, the guests get shocked. You need to be a very patient and well-mannered person not to immediately pinch your nose because of this stench. Oliks ton niinku kädetkin ihan pölyssä?
koska siltä ne ainakin näytti. Siis toihan oli ulkoa ihan sairaan siistin näköinen. Mä näen tuossa niin paljon mahdollisuuksia, mitä kaikkea tonne voisi rakentaa. Toki se vaatii rahaa, ja mä en tiedä, onko tällaisella rahaa, että ehkä se omistaa tommosen linnan, mutta sitten sen normi ylläpitoon, lämmityksiin, sun muihin meneekin kaikki massit, että ei ole sitten varaa remontoida yhtään, mutta jos olisi sitä massia, niin tosta sais kyllä niin siistiä. The thing is that Cornelia has been living here for almost 30 years, and she's never done any cleaning. Okay. She simply refuses to use cleaning products or any household chemicals at all. The only thing she uses is an outlandish polish that the woman makes herself, and water with a sponge. Joo, mulle riittää nyt. Nyt, hyvät ihmiset, please, siivotkaa. Mä en halua nähdä enää yhtään tommosia klippejä. Enkä mä oon mikään suuri siivoaja, siivousintoilija tai mitään vastaavaa, mutta please, johonkin pitää se raja vetää. Mä vedän sen tähän nimittäin. Tää video oli tässä tällä kertaa. Hei, tykkää jos tykkäsit ja tilaa se kanava, jos oot uusi täällä. Se olisi ensi video ja siihen asti se ois moro.